Nyt se sitten tiedetään. Sipilän hallitus nauttii eduskunnan luottamusta. Keskustan ja kokoomuksen kansanedustajat hyväksyvät palkansaajan työsuhdeturvan heikentämisen. Pulinat pois, sanoi kokoomuksen eduskuntaryhmän entinen puheenjohtaja, nykyinen EK-toimitusjohtaja Jyri Häkämies. Hetkinen, siis enää ei saisi arvostella hallitusta. Niinköhän se demokratiassa toimii? Ei taida käydä näin, vaan keskustelu jatkuu. Edellisen kerran Sipilän hallitus toi tiedonannon eduskuntaan työelämän pakkolaista 3 vuotta sitten 2015 syyskuussa. Silloin haluttiin leikata lomarahoja, poistaa ylityökorvauksia ja tehdä monta muutakin jäynää. Yhtään niistä lakiesityksistä ei kuitenkaan eduskuntaan tullut. Mitä nyt tapahtuu, se jää nähtäväksi, sillä keskustelu asiasta taatusti jatkuu. Yleensä pääministeri pyrkii yhdistämään ja kokoamaan kansakuntaa. Sipilä kuitenkin nostattaa suurempia erimielisyyksiä ja laittaa ihmiset toisiaan vasten. Kummallista kyllä, Sipilän ainut työllisyyslääke on aina palkansaajan oikeuksien heikentäminen. Viikon twiitti tulee kokoomuksen kansanedustaja Pertti Salolaiselta. #luonnonsuojelu. Olen liikuttunut, kuinka eduskuntaan on yhtäkkiä pullahtanut joukoittain luontoa suojelevia edustajia. Missä hitossa he ovat luuranneet kaikki nämä vuodet? Aika terävästi sanottu eduskunnan ikäpresidentti.